Päivää. Tänään mä ajattelin näyttää teille meikäläisen itse piirtämän ja 3D-tulostama venekiinnikkeen liveanturi telineelle ja se tulee tuohon veneen kylkeen kiinni. Se sopii ainakin tosi hienosti tuohon meikäläisen Silacraftin Sila 465 ja sitten samanlaisiin veneisiin, jossa on samanlaiset kyljet. Tuommoinen klassinen soutuvenekylki tyyppi. Mennään katsomaan miltä se näyttää. Käydään pieni esittely näistä osista vielä ennen kuin kasataan se. Eli tässä meillä on meidän veneen kylkikiinnike, mihinkä kaikki tulee sitten lopuviimeksi kiinni. Tähän päälle kiristetään kansipalikka myös tänne taakse. Lyödään veneen kyljen läpi se tämän kansi kiinni. Näillä kiinnitetään veneen runkoon laidasta. Ja täällä meillä on vielä tolle anturitelineen pystyputkelle tommonen ohjuri, joka sit pitää sen paikallaan ja tukee sitä. Mahdollistaa sit vähän kovempiakin vauhteja. Tässä on sitten meidän kansipalikka. Tuosta kohtaa kiinnitetään edelliseen palikkaan, eli siihen meidän itse emotukeen toi kiinni. Samoin näistä reiistä veneen kyljen läpi ja sitten näissä säätöurissa on paikat sitten tolle meidän liveanturille. Tämä ei kuulu varsinaisesti tähän projektiin, tämä on kulkeutunut jo aikaisemmasta versiosta mukana, mutta tässä on meillä poikittaiskiinnike tai vaakakiinnike tuohon meidän kanteen. Ja sitten meidän pystyputken kiinnike tuolle anturiputkelle. Ensimmäinen vaihe meillä on laittaa laitakiinnike. Painetaan se paikalleen. Ja kiristellään kiinni. Nyt meillä on kansipaketti tässä valmiina. Ja läpsästää se siihen kiinni. Laitetaan eka höhhölleen tuosta päältä ja sitten tuolta takaa kiinni kanssa. Pistetään noin vaan hollilleen, että menee noin takapultit tuosta veneen laidan läpi mukavasti vielä paikalleensa. Sitten kirraillaan kiinni. Noin. Nyt se on siinä melko tukevasti. Vene on traikulla, niin alkaa heilua vene kyllä ennemmin kuin toi teline. Kasaillaan siihen nyt vielä seuraavaksi sitten toi meidän anturi ja anturiputki. Sitten lyödään sinne meidän anturiputki kiinni. Siinä meidän luotausasento. Tämä tuki pitää täällä
aika minimalistisena ton vääntyily. Tuolla säädellään korkeutta. Ja sitten totta kai vaakaputki noin. Ja kuljetusasento. Vehkeet kiinni. Noin. Semmonen se olisi. Katsotaan mitä keksitään seuraavaksi. Saa ehdottaa.